What is the Hanmudo? Hanmudo is natural movement. Hanmudo on kamppailua kaikissa eri muodoissaan. Kamppailu tarkoittaa taistelua muita vastaan, mutta myös itseään vastaan. Muita vastaan tarkoittaa eri etäisyyksillä, eri aseilla, käsillä, jaloilla, maassa. Mutta itseään vastaan tarkoittaa myös omaa tunnetta ja pelkoa näitä asioita vastaan. Ja hallita ajatuksia ja tunnetta. I made this combines punching, kicking, falling technique with the Hanmudo principle. But inside is where all the techniques are very good. Yes, its surface you can say is kumai, but inside is make a harmony. Itsepuuslajien harrastamisen tarkoitus, tavoite, se on monelle epäselvää. Monelle se on hyvin fyysisiä, jossain ne on hyvin abstraktisia. Mutta henkilökohtaisesti tällaisen mudolajien tarkoitus on tulla onnelliseksi. Se onnellisuus saavutetaan ymmärryksen kautta ja henkisen kasvun kautta. First, the mental is se sydän, rauhallinen sydän. That's the first. Why? Otherwise, you cannot see exactly to your partner. Then, in technical parts, of course, you must concentrations, and you try to feel from the feelings. When I punching from the feelings, I don't think from here, coming from here like this. From the feeling, I use the, and this I move like that. That's the final target and purpose. 이렇게 처음에는 이렇게 올렸다가 중간쯤 여기 타겟이 여기 있잖아. 이렇게 올 때 여기서 탁 하면서 순간적으로 스피드를 확, 그러니까 근육을 착, 이 몸을 이런 걸로 거기서 스피드를 착 넣어줘야 된다는 얘기죠. 여기서. Sitten kun esimerkiksi käyrännön tilanteessa ottelussa, niin haluaa laittaa siihen liikkeeseen voimaa. Niin se pitää tulla tämmöisestä spontaanisesta ja tuntumasta. Vaan ja tak chan 다음에 빨리 그 파워를 딱 걷어들여야지. 이렇게 하고 나서 이렇게 경직되면 안 된다는 거죠. Vaan little better. 이것 하나의 그 겨루기 한 파트지 이렇게 해서 천천히 다 우리도 펀칭할 때 이렇게 쓱 이렇게 하잖아. 이 할 때도 이렇게 천천히 그러다가 오면 팍 하잖아. 똑같은 거라고. 이것도 발차기도 앞차기도 이렇게 하다가 오면 팍 차야지. 근데 계속 빨리 하면 그건 수준이 나한테는 너무. 마 on harrastanut noin 16 vuotta ja tässä pitkällä harrastusuralla niin enemmän on antanut se, että tekniikoilla on syvyyttä, niillä on joku merkitys, eikä niinkään, että tekniikoita on hirveän montaa. Ja se syvyys näkyy ainakin itselle siinä, että oppii tuntemaan sen tekniikan. Ei pelkästään se, että miltä ulkokuori näyttää, vaan se, että miltä se itselle tuntuu se tekniikka. Opettaja Jongsukin ajatus on ollut normaalia poikkeavaa. Hän korosti
paljon tunneasioita. Ja tunne onkin itse asiassa tarkempi kuvaus oikeasta liikkeestä. Sanotaan, että kuvaa kertoo 1000 sanaa, mutta tunne kertoo 1 000 000 sanaa. Eli jos haluat tehdä tekniikka oikein ja sinulla on se varmuus, niin silloin pitäisi olla oikea tunne. Se vaatii vuosia oppia sitä ja sitä on vaikea opettaa, mutta esimerkiksi itsepuolustuksessa, kun tuntee hyvin tekniikan, tuntee hyvin oman kehon ja kaverin tasapainon, niin voi ohjata kaverin sellaiseen suuntaan, huonoon tasapainoon, että itsepuolustustekniikat toimii. Mutta lisäksi oppii käyttämään vain sen verran voimaa, kun tarvitaan sen kaverin ohjaamiseen. Tälleen voi treenata isompi kaveri pienemmän kaverin kanssa, ilman että on pelkoa siitä, että toista sattuu. Ei tarvi vääntää voimalla, vaan käytetään sitä omaa tunnetta, että tiedetään, että nyt tämä voima, tämä tekniikka riittää. 이렇게 할 때도 이렇게 칠 때 여기 맞는 거 놓고 딱 이걸 맞춰야지. 이게 거리가 먼데 여기서 이렇게만 이건 폼이지 이거. 근데 발 찰 때도 정확하게 여기 거리를 맞춰서 딱 차야지. 거리가 먼데 이렇게 하면 그것도 이제고 차고 나서 이렇게 한다고. 애들이 대부분 여기서 미스 많이 하니까. 이 사람이 이렇게 순간적으로 이렇게 움직이게 된 이 그 하이 테크닉에 받아줄 만한 푸타미스 테크닉이 돼 있어야 된다는 거야. 이거 그렇지 않고 급수가 낮으니까 하면 여기 다치면 다칠 수가 있는 거지. 그러니까 느낌으로 푸타미스 테크닉 바로 들어가줘야 된다. 이렇게 딱 들어가줘야지. 여기 설 때도 빨리 딱 끊어줘야지. 계속하면 부러지니까 그런 거 조심해가면서 이제 이렇게 이 호신술 이렇게 보여줘야 된다는 거죠. 그 심사 때는 특히 2단 그렇게 해야 된다는 거야. 2단, 3단 연습 이런 거. 버티면 안 되잖아요. 이게 기술이 안 통하잖아요. 이렇게 얘기한다고. 그럴 경우에는 빨리 기술을 바꿔가지고 다른 데로 들어가야 돼. 얘기를 해주라고. 애들이 버텼을 때 왜 버티면 되는지 안 되는지 버티면 안 된다고 이렇게 얘기를 한다고. 그러니까 여기서 다른 기술로 들어갈 수도 있고 여기서 이렇게 탁 칠 수도 있는 거라고. 왜냐면 이렇게 하면 이렇게 되면 얘는 아무것도 못 하잖아. 그러니까 얘는 완전히 제압을 당했어요. 아무것도 못 하니까 내가 주먹을 쓰든 발을 쓰든 그 기술을 빨리 바꿔서 들어가면 되는 거니까 얘보고 하는 사람이 이렇게 이걸 어게인스트 하는 것을 이유를 확실히 알고서 어게인스트를 해야 된다는 얘기야. 한모로서 puhutaan joustavuudesta, siitä, että mieli joustaa. Se tulee siitä, että ensin joustaa fysiikka, pystyy eläytymään toisen liikkeisiin. Ihan samalla tavalla sitten muussa elämässä. Pystyy joustamaan erilaisissa tilanteissa, pystyy ottaa erilaiset ihmiset huomioon. 그 뭔가를 느끼면서 하는 것이 길을 느끼는 거라고. 길. 그러니까 여기에 예를 들어서 뭐가 닿으면은 찬 거라든가 cold, warm, hot 이런 게 있으면 우리가 이렇게 느낌이 있잖아. 그런 거 뭔가 느낌을 느끼면서 이렇게 고요하게 연습을 해야 이렇게 마음이 여기 가. 수단이 여기 가 있어야 된다고. 마음이 여기 가고 정신이 여기 가 있어야 된다고. 그래야 이제 뭐 이런 게 이렇게 되는 거지. 탕 이렇게 되는 거지. 여기서 이렇게 자기 체중을 이 짧은 시간에 익스플로션을 할 수 있는 거라. 무이스타 take off tension in your body. Not only one part, whole part. That is how you get to Glayatava Liike. Hammuron kilpailumuoto on selkeytetty ymmärrettävämmäksi. Sen takia on tuotu moniottelu kilpailumuoto, jossa on ottelua, on itsepuolustusta, on asekilpailua, on murskausta, putoamistekniikkaa. Korkeita hyppy-potkutekniikoita. Nämä yhdessä muodostetaan moniottelu.
Ja ottelusana tulee sen takia, että kaikissa osa-alueissa kamppaillaan. Hangunassa on 3-1 itsepuolustusottelu. Ja tässä itsepuolustusottelussa hyökätään keskellä olevaa henkilöä, jonka tarkoitus on puolustautua näitä hyökkäyksiä vastaan. Ja kyseessä on realistinen nykypäivän kilpailumuoto. Yksi vastaa 3 itsepuolustus. That's the important first step. Like you try to make a free for yourself with the step. Second is torienta. Not against this pastaya technique. You must concentrate your body, your body. Defense your body torienta. Jotta voidaan selviytyä useampaa vastaan, niin korostuu nopeus, korostuu nopeat tekniikat ja monipuoliset tekniikat. Ja näiden asioiden hallitsemiseksi tarvitaan sitä luonnollista liikettä. Mudoin on sinut itsensä kanssa, eikä pelkää kuolemaa taistelussa. Eikä pelkästään kuolemaa, voi pelätä myös epäonnistumista. Kaikenlaisia haasteita. Hanmudo opettaa rakastamaan haasteita. Oli se sitten hyppysivupotkun oppiminen tai 15 lekaharkon murskaaminen. Sä pystyt kyllä siihen, jos sä uskot itseäsi. Arkielämässä tämä tarkoittaa esimerkiksi sitä, että ei pelkää haasteita työelämässä, ei pelkää erilaisten ihmisten kohtaamista. Tämä on nimenomaan se tie, missä ihmisen täytyy voittaa itsensä, jotta pystyy kehittymään. Kamppailutaidossa, kamppailemisessa aina kohdataan kuolemaa. Tämä vahingottuminen on aina läsnä. Mutta kun on saanut sen sisäisen rauhan ja onnellisuuden, sen kohtaaminen, lopun kohtaaminen on paljon helpompaa. Ja itse henkilökohtaisesti on päässyt sille tasolle, että minussa on rauha ja koen olevani onnellinen. Ja tämän asioiden saavuttamiseksi olen joutunut pohtimaan ja harjoittelemaan sekä fyysisiä ominaisuuksia, mutta myös henkisiä ominaisuuksia. Ja opettajan asemassa haluan tätä asiaa jakaa mahdollisimman monille ihmisille. Ihminen on terveemmillä, kun hän liikkuu luonnollisesti. Ja keho vahvistuu, kun tehdään asioita luonnollisesti. Ja Hanmudon periaatteet noudattaa luonnollista liikeerintää niiden lakia. Hanmudo is like natural movement. There is a happiness feeling too.